terve. Tehdäänpä sillä lailla jauhelihapiivejä ja sipulipädillä ja pikkasen tuunataan siihen päällystään, niin aloitetaan sitten heti kättelyssä, että pilkotaan tästä sipuleita ja sitten laitetaan ne tuohon buakaan. Ensimmäinen sipuli ja vielä on sormet ehjänä. No tää vähän alkoi itkettää. Joo. Sitten vaan tehdään itkukurkussa tässä ruokaa. Sitten ajotellaan näitä hiukan ja sitten tehdään semmonen juttu, että voidellaan tää vuoka öljyllä. Kaipa sinne riittävästi meni. On se siellä nyt aika tasaisesti. Laitetaan toikin kiinni, että ennen kuin se on pitkin tuo lattialla. Tänne laittaa sen tonne tiskipöydälle. Sitten laitetaan nämä sipulit tänne huokan pohjalle. No niin, sitten siinä ja pikkasen sekoitellaan näitä, että nämä tulee vähän niin kuin öljyseksi. Sitten laitetaan suolaa. Ja pippuria. Sekoitellaan sitten vielä vähän niitä. Tehdäänpäs nyt sitten tää jauhelihataikina tästä. Loppujen lopuksi ei tarvitse muuta kuin mausteita, niin laitetaan sinne valkosipulijauhetta. Hiukka. Sitten laitetaan maustepippuria, kun mun mielestä kuuluu olla maustepippuri aina niin kuin jauhelihassa. Sitten laitetaan täältä niin karria. Hiukkase. Ja sitten paprikaa. Noin. No niin, siinä ja niin juu, ja pannaan tietysti suolaakin ja sitten vie vaikka mustaa pippuria hiukka. Sitten vaan sekoitellaan nämä mausteet tänne. Eiköhän ne nyt siellä sekaisin on. Maistetaan pikkasen, että kyllä tähän ihan hyvin mausteita tuli. Tehdään sitten tuohon päälle niin pikkasen sitten pihvejä. Se oli sitten siinä ja sitten seuraava vaihe tulee se, että kuoritaan tästä 3 kananmunaa. Sitten tulee semmoinen vaihe, mitä mä en ole koskaan kuullut tehtävän, niin rastetaan nämä keitetyt kananmunat. Mä en tiedä sitten millä. Ei tulla ainakaan tukkaan, se täytyy varmaan tällä isommalla. Mä en ole koskaan enää rastanut keitettyä kananmunaa, että en tiedä mitä tästä tulee.
Mutta niin oli ainakin ohjeessa. Ne olisi tainnut varmaan aika kovaksi keittää. Tai kyllähän mä keitin, mutta nämä tuntuu hajoavan aika mukavasti. Kyllä sieltä vähän tuli raastetta, ettei tämä niinku ihan huuhaa juttua. No, jäi siihen noita isompia paloja, mutta syödään kuormasta. Homman nimi on nyt sitten se, että laitetaan tähän pihvien päälle tätä kananmunaraastetta. Noin. Tuon näköistä juttua. No, sitten seuraava vaihe. Siinä on tietysti, että raastetaan perunaa siihen. Niin kuin raakana tietty. Toivottavasti toi jo riittää. Sitten laitetaan tosta vähän perunaa näihin päälle, mutta tässä on sitten semmoinen juttu, että nämä kannattaa niin kuin puristaa, niin kuin näette, näistä tulee kauheasti nestettä, niin puristaa tällä ja aika kuivaksi. Sitten vaan tuohon päälle. Noin. Tämä alkaa sitten olla, tällaista tuli, niin tämä alkaa olla viittavaille valmis. Sitten näihin vielä päälle juustoraastetta sitten. Noin, ne alkaisi olla melkein valmiita. Mä vetin kauheasti kallistella, mutta tuommoista päästä siihen tuli ja laitetaan sitten vielä tätä majoneesia siihen hiukan päälle. Noin. Tuommoinen viritys siitä tuli, että tämä sitten 180 uuniin, niin 340 mintsaa, että kyllä se sitten näkee, kun se on kypsää, niin laitetaanpa uuniin ja katsotaan, maistetaan, minkä makuisia näistä sitten tuli, palataan. Nämä sitten oli semmoisen puolisen tuntia tuossa. Kun näyttää tämä päällyste aika tummalta, niin mä mietin sitä, että ei ne pala kauheasti. No siinä oli 3-40 minuuttia, niin tämän näköisiä niistä tuli. Olisi saanut kyllä noin pihvit tehdä vielä vähän itteemmäksi ja ohkaisemmaksi. Niin olisi varmaan tullut vähän nätimmän näköisiä, mutta maistetaan nyt tässä sipulista ensin, että onko tämä kypsää. On nämä aika kypsiä, että kyllä niille se puoli tuntia riitti. Leikataan sitten vähän kahtia tätä ja katsotaan tuo jauhelija. Kyllä se ihan kypsältä näyttää täällä. Maistetaan nyt sitten, että onko mausteita sopivasti ja muuta. Tai oli niitä mausteita, vähän maistoin jo siinä raakana vähän, mutta kyllä tästä ihan hyvää tuli. Kyllä tämä hyvä resepti oli. Ei tässä niinku muuta vastenmielistä ollut, mutta se perunan raastaminen, näitä kananmunia vielä raasta, mutta mä en erikoisemmin välitä siitä, varsinkaan tämmöisiä perunoita ja porkkanoita. Mutta ensi kerralla taas tietää sitten semmoisen jutun, että nämä pihvit niin kuin olisi saanut olla ohkaisempia, tai siis sillä että vähän leveämpiä, niin ne olisi tullut pikkasen nätimän näköisiä. Sitten toinen juttu on se, että minkä kanssa oppi tässä nyt, kun tekee eka kertaa, niin noin sipulit leikata mahdollisimman ohkaiseksi. Niin
silloin tämä niin kuin tulee uunissa vähän nopeammin sillä lailla, ja sitten nuo pihvit niin kuin vähän lituskaisemmaksi. Että se on niin kuin, varsinkin nuo sipulit, niin olisi saanut ihan semmoiseksi ohkaiseksi siivuksi. Tästä jauhelijasta tuli tuossa ajassa niin uunissa vähän liian kypsää sillä lailla, että kun ajatellaan pannulla paistat jauhelijaa pihvin, että sä vaan levität sen tuolla kädessä, se lyö pannulle, niin se on siinä sitten taas niin vähän aikaa, että siitä tulee ihan, mutta tämähän varmaan olisi niin kuin kananmuna tehnyt tehtävänsä, kun olisi yhden laittanut. Sitten tietty silimajoneesi tässä päällä kanssa olisi ollut ihan hyvää. Mutta yleensä kun mä näitä teen semmosia, mitä mä en aikaisemmin tehnyt, niin mä sitten nauratan sillä orjallisesti sitä reseptiä ja kaikkia niitä ohjeita. Tämä sipuli kyllä antaa sillä hyvän säväyksen tässä, että niin kuin kokonaisuutta, ja ei sitä siinä kuitenkaan sillä liikaa ollut, että se häiritsisi, eikä se on niin kuin kaiken maun yli. Kyllä tämä ihan hyvä oli, että ei tämä mikään sillä huono resepti ollut, että kannattaa tätä kokeilla, mutta ottakaa mun virheistäni vaarin siinä mielessä, että pikkasen niin kuin leveämmäksi nuo pihvit ja sitten siinä pysyy paremmin niin kuin nämä lisukkeet päällä ja muuta. Mutta kyllä mä tätä toistakin teen, ei tässä kauhean vaiva ollut siis, ja ainahan sen raastetun perunan voi jättää pois. Meinaa, jos on niin kauhea työ siinä niin kuin onkin. No ei siinä nyt niin iso, ei siihen niin paljon sitä tullut. Mutta kokeilkaa tätä. Kyllä tämä ihan sillä lailla niin hyvä on, ja mausteet saa laittaa oman mielensä mukaan niin poispäin, että tämmöistä sitten taas kokkailtiin tällä kertaa. Ja kiitos kun katsoitte, ja palataan seuraavien videoiden parissa, ja ei sitten taas muuta kuin morjens!